Moikka! Tää on nyt tosiaan mun viimeinen video, koska mun vertaisliikkuja-projekti tuli viime viikolla päätökseen, kun meillä oli viimeinen tapaaminen Matiaksen kanssa. Mutta otetaan nyt tässä samalla pieni kurkkaus tähän mun koko matkaan. Eli me tavattiin huhtikuun lopussa Matiaksen kanssa ekan kerran. Me saatiin suoritettua ykköstaso kokonaan, tai siis mä sain. Ja sitten me käytiin perusjuttuja läpi. Ja sitten alkoikin tää mun kesän projekti, jossa mä koitin päästä mahdollisimman pitkälle tässä tasojärjestelmässä, ja kyllä mä mun mielestä aika pitkälle pääsin. Olihan mulla itse asiassa semmoinen pieni tavoite, että pääsis kokonaan, mutta se osoittautui aika nopeasti aika haastavaksi. Ja sitten mä aloin tehdä näitä videoita. Mä kokeilin tosi paljon erilaisia ympäristöjä ja vähän ajattelin boksin ulkopuolelta, kuten tuolla trampalla, mikä auttoikin sitten itse asiassa tosi paljon noihin mun temppuihin. Ja joo. Samalla mun nilkkakat vahvistu, joka on ollut mulle iso ongelma tosi pitkään. Eli se oli kans kiva tämmönen plussa tässä sen lisäksi, että mä sain liikkua ja tehdä tällaista luovaa hommaa koko kesän ajan. Ja joo. Mutta joo, tässä me tosiaan päästiin mun kavereittenkin kanssa hyppimään ja mä oon kyllä päässyt testaamaan niin paljon erilaisia ja uusia tapoja liikkua tässä tämän projektin myötä. Sitten olikin jo meidän välitapaaminen tuolla. Ja viime viikolla tosiaan se vika. Mut heippa!